Kuvittele kuningas, joka oli niin mahtava, että hän uhmasi paavia, mestautti omat kuningattarensa ja muutti Englannin kohtalon ikuisiksi ajoiksi, mutta joka lopulta kuoli mätänevään lihaan kastuneeseen vuoteeseen, liian isona kantaakseen hautaan ja niin turvonneena, että hänen ruumiinsa räjähti. Tämä ei ole fiktiota. Tämä on Henrik Viipainen kuolema. Henrik Viin syntyi valtaan, loistoon ja odotuksiin. Kun hänestä tuli kuningas vuonna 1009, hän oli kaikkea, mitä monarkin tulisi olla. Pitkä, urheilullinen, komea ja loisti kullassa ja sametissa. Hän rakasti metsästystä, tanssia ja esittelyä hovissa. Kukaan ei olisi voinut kuvitella, että tämä ihmisten Jumala päättäisi päivänsä haisevana, ulvovana hirviönä, fyysisesti rikkinäisenä, henkisesti vainoharhasena ja jopa omien palvelijoidensa pelkäämänä. Mutta loiston alla alkoi hitaasti rappeutua. Vuosien kuluessa Henrik lihoi, painoi ja sairastui yhä enemmän. Pudotus hevosen selästä turnauksessa vuonna 1936 muutti kaiken. Hän makasi tajuttomana tuntikausia. Hän ei ollut enää koskaan sama sen jälkeen. Hänen päätään särki. Hänen mielialansa synkkeni. Ja mikä tärkeintä, hänen jalkojensa haavat eivät koskaan alkaneet parantua. Kuningas, joka mätäni elävältä, Henrik kärsi vakavista säärihaavoista, erityisesti vasemmassa pohkeessaan. Haavat olivat avoimia, tihkuvia ja bakteereja täynnä. Palvelijoita lähetettiin tyhjentämään mätää metalliinstrumenteilla, mutta mikään ei auttanut. Lääkärit tietämättöminä bakteereista ja antibiooteista hoitivat häntä kuumilla kääreillä ja oudoilla voiteilla, jotka vain pahensivat hajua. Jokainen aamu alkoi palvelijoiden puhdistamalla haavaa, mikä sai monet oksentamaan. Kuninkaan ruumiin haju oli niin kamala, että koko linna jouduttiin tuulettamaan. Aikalaiskirjeet kuvailevat sitä makeaksi, mädäntyneeksi lihaksi, ja useat palvelijat pyysivät, etteivät he tulisi hänen lähelleen. Hän pystyi tuskin kävelemään. Häntä kannettiin paareilla ja nostimilla, jotka oli rakennettu erityisesti tukemaan hänen jatkuvasti kasvavaa painoaan. Paranoia ja veri, fyysisen heikkenemisensä myötä, Henrik alkoi luisua alaspäin suuntautuvaan psykologiseen kierteeseen. Hänestä tuli epäluuloinen kaikkia neuvonantajia, pappeja ja jopa omia lapsiaan kohtaan. Hänen toinen vaimonsa, Anna Boleyn, oli jo mestattu ja myöhemmin viides vaimonsa, Katarina Howard. Jotkut sanovat sen olleen maanpetos, toiset sanovat sen olleen hulluutta. Henrik tunsi itsensä petetyksi, yksinäiseksi ja kuolevaiseksi. Hän oli pakkomielteisesti kiinnostunut perinnöstään. Hän pelkäsi, että hänen poikansa Edward oli liian heikko hallitsemaan ja että Jumala saattaisi rangaista häntä monista avioliitoistaan ja verisistä teoistaan. Kuoleman hetki lähestyi. Kun Henrik lähestyi 55-vuotispäiväänsä, hän oli lähes liikkumaton. Hän painoi lähes 180 kiloa. Hänen vuotensa piti rakentaa erityisesti. Hän ei päässyt ylös ilman apua. Haavat olivat muuttuneet mustiksi. Jotkut historioitsijat epäilevät, että hän kärsi diabeteksesta, kihtistä ja ehkä Cushingin oireyhtymästä, kaikki diagnosoimattomia. Tammikuussa 1997 hän yhtäkkiä hiljeni. Hän ei syönyt. Hänen hengityksensä vaikeutui. Mätä hänen luistaan levisi koko kehoon. Kuume valtasi hänet. Hän menetti tajuntansa ja vaipui siihen. Mutta se, mitä tapahtui hänen kuolemansa jälkeen, oli vielä pahempaa. Kun Henrik Viidon veti viimeisen henkäyksensä, huoneessa leijui jo kuolemantuoksu. Mutta kukaan huoneessa, eivät edes piispat, lääkärit tai vartijat, ollut valmistautunut siihen, mitä kuninkaan ruumiille oli tapahtumassa. Hänen ruumiinsa tarina on kylmäävä esimerkki siitä, kuinka edes Englannin vaikutusvaltaisin mies ei voinut paeta. Henrik kuoli 28. tammikuuta Sedipsen Whitehallin palatsissa. Harva oli läsnä hänen kuolivuoteellaan. Lääkärit tuskin uskalsivat tulla hänen lähelleen. Mätä oli levinnyt koko hänen kehonsa ja jotkut lähteet kertovat, että hänen ihonsa oli jo alkanut tummua ennen kuolemaa. Nykyään tiedämme, että tämä oli todennäköisesti seurausta systeemisestä infektiosta, sepsiksestä ja laajasta kudosnekroosista. Liian suuri omaan hautaan, kuninkaan kuoleman jälkeen ilmeni outo ongelma. Miten ihmeessä ruumis siirrettäisiin? Henrikistä oli tullut niin ylipainoinen ja turvonnut, että arkku piti vahvistaa lisälankuilla ja metalliosilla. Hänen kantamisensa hautaan oli logistinen haaste. Hänen ruumistaan ei voitu maata tasaisesti, se oli liian leveä ja raskas.
Joissakin raporteissa kuvataan arkun sinetöimistä tervalla ja lyijyllä vuotojen estämiseksi. Mutta todellinen painajainen alkoi kuljetuksen aikana. Räjähtänyt ruumis. Matkan aikana St. Georgen kappeliin Windsorissa, kuninkaalliselle hautapaikalle, ruumis alkoi kuplia. Haju kävi sietämättömäksi. Seurueen jäsenet peittivät nenänsä ruusuveteen kastetuilla yrteillä ja kangaspaloilla. Vaunun lämpötila nousi ja jatkuvan hajoamisprosessin myötä paine arkun sisällä alkoi kasvaa. Yksi pahamaineisimmista kertomuksista, aikalaismunkin kertomuksesta, kertoo, että kuningas kirjaimellisesti räjähti. Hänen vatsansa halkesi ja ruumiinnesteet valuivat arkun pohjan kautta kappelin lattialle, jossa he lepäsivät yön. Koiran kerrotaan menneen sisään ja nuolleen veren tapahtuma, jonka monet tulkitsivat Jumalan merkiksi. Vaikka tämä saattaa olla liioittelua, ei ole epäilystäkään siitä, että hänen ruumiinsa oli niin pitkälle edenneessä hajoamistilassa, että sinetti murtui. Mätä perintö. Henrik haudattiin kolmannen vaimonsa, Jane Seymourin, viereen, ainoan, jota hän kutsui todelliseksi kuningattareksi. Mutta hänen sielunsa jäi kummittelemaan. Vuosisatojen ajan Henrik Viihäänöstä tuli ylimielisyyden ja kuninkuuden julman todellisuuden symboli. Imperiumi, joka rakennettiin vallan, kontrollin ja pelon varaan, mutta ruumis, jota lopulta ei voitu hallita. Mies, joka tappoi vaimonsa, uhmasi Jumalan edustajaa ja loi uuden kirkon, päätyi pahanhajuiseksi, räjähtäväksi varjoksi itsestään. Jälkisanat, mitä hän jätti jälkeensä? Henrikin poika, Edward VI, kuoli nuorena. Hänen tyttärensä Maria Bissidolani, verinen Maria, sytytti protestantismin tulen. Elisabeth Mimimi pelasti Englannin suuruuden, mutta kuoli lapsettomana. Henrikin alaisuudessa niin voimakas Tudor-dynastia kuihtui pois. Hänen perintönsä. Kirkko ilman paavia, uskossa jakautunut kansa ja tarina siitä, kuinka edes kuningas ei voinut paeta omaa ruumistaan.